Tervetuloa Ajankohdan aitiopaikkaohjelman pariin. Tällä viikolla meillä on vieraanamme Jarkko Kuittinen ja me tutustumme elokuvien jännittävään maailmaan. Jarkko on Cinemare-tapahtuman pääjärjestäjä. Tervetuloa. Kiitos. Pitäisi oikeastaan tehdä pieni tarkennus tuohon, nimittäin Jarkko ei ole meidän vieraanamme, vaan me ollaan Jarkon vieraana. Me olemme nimittäin hänen kotonaan tässä Joensuun keskustassa ja koti on jo valmiiksi aika vaikuttava ja tutustuttaa aika hyvin näihin elokuviin, että ihme että ei mikään ihme, että Cinemare syntyy tällaisen miehen mielestä. Tervetuloa vaan. kiitoksia. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, että mistä Cinemaressa on kyse? Cinemare on niin kuin elokuvatapahtuma, joka sijoittuu pelkästään yöaikaan, että yksi yö ja tänä vuonna 9 elokuvaa. 9 elokuvaa? Joo. Ja järjestettä Cinemare-tapahtuman 6. kertaa, mutta mistä idea syntyi tällaiselle tapahtumalle? No, se oli synkkä ja myrskyinen yö. On käynyt niin kuin Helsingissä on tämmöinen Night Visions kauhuelokuvafestari, jota on järjestetty noin 15 vuotta, niin siellä on rampannut 2000-luvun alusta lähtien, niin ihan varastettu idea sieltä, suoraan sanottuna. Onko tätä ideaa sitten mahdollisesti muut varastaneet? Siis tarkoitan sitä, että onko tämmöiset tapahtumat yleisiä Suomessa? No joo, nyt alkaa olla aika hyvä verkosto vastaavia tapahtumia, että tuolla Iin kunnassa on Iik-festari Oulun lähistöllä, että se oli muistaakseni ensimmäinen Helsingin jälkeen, ja sitten Turussa on, Tampereilla on, Jyväskylässä on ollut, ja näitä alkaa olla niin kuin muutamia joka syksy. Että 6. kerta nyt pärähtää käyntiin, miten edelliset vuodet on menneet, ja mitä sitten taas tämä vuosi tuo tullessaan? Lähdetään ensimmäisestä kysymyksestä. Joo, tosi hyvin se on kyllä mennyt ihan joka vuosi, että ihan ensimmäisenäkin vuonna oli yllättävän paljon porukkaa, siitä oli hyvä lähteä niin kuin rakentamaan, kun ei ollut silleen pelkoa, että ei saada ketään paikalle. Ja joka vuosi on kyllä kasvanut väkimäärät tasaisesti. Että näissä elokuvissa sä oot maininnut, että puhutaan niin kuin kulttileffoista hyvin paljon ja niin kuin katsojamäärät ja että se liittyy semmoiseen tiettyyn harrastelijakuntaan, niin millainen yleisö sitten se väki on, joka käy siellä, että osaatko sanoa niistä jotain tämmöistä määrittävää, ovatko he esimerkiksi alla harrastajia? No joo, kyllä siellä varmaan käy lähinnä porukkaa, jotka katsoo vähän enemmän elokuvia ja tietysti sitten on kiinnostunut kauhuelokuvasta ja vähän vinksahtaneimmasta meiningistä. Mitä tarkoittaa vinksahtanut meininki? No, mitähän se nyt tiivistäisi, mutta sellaista, niin kuin, mitä ei ehkä ole totuttu näkemään ihan valtavirta elokuvassa ja tälleen tuotannollisesti korkealaatuisessa elokuvassa. Mutta mikä näissä tällaisissa elokuvissa sitten kiehtoo? No juuri tämä juttu, että sieltä löytyy niin kuin, vaikka jos miten huono, tarkoitan hyvällä tavalla huono elokuva, niin sieltä saattaa löytyä kuitenkin semmoinen näkemys tekijöiltä. Ei ehkä mitenkään silleen briljantti näkemys, mutta kuitenkin näkemys, jonka ne on runnonut läpi niin kuin väkisin, mikä ei välttämättä onnistu valtavirta-elokuvassa. Ainakaan jos se näkemys on vinksahtanut. No, miten te sitten olette valinnut ne tämän vuoden elokuvat? Pitää mainita, että teillä on tällainen jännittävä nimeltä Tohtori Caligarin kabinetti, ja siinä on jonkinlaista lisäjärjestelyä tehty. Kerrotko vähän niistä? Joo, tosiaan ihan kauhuelokuvan peruskivi, Tohtori Caligarin kabinetti vuodelta 1920 muistaakseni, niin se esitetään säästettynä, että siinä on tällaista kokeellista koneen musiikkia, klassista laulua ja kuoroa ja vähän tämmöinen spektaakkelimainen pläjäys sitten, että se on niin kuin tämän vuoden tapahtuman vetonaula. Missä vaiheessa yötä se järjestetään tai tulee tämä vetonaula? Se on ihan ensimmäisenä siinä 11 aikaan. Vetonaula heti ensimmäisenä? Joo. Se on, että kerää eniten yleisöä, että jos ei halua jäädä koko yöksi, niin sitten voi kuitenkin sen nähdä. No, Cinemare-tapahtuman järjestäjät osaa tehdä vähän muutakin kuin katsoa elokuvia, nimittäin he haluavat pitää Pohjois-Karjalan vampyyrikannat hyvässä kurissa. Mennään katsomaan, että mitä muuta Cinemare-väki tekee. No niin, ja nyt me ollaan täällä Joensuun veripalvelun tiloissa ja meillä on Jarkko Kuittinen vieressä jälleen kerran. Kerros Jarkko, minkä takia me ollaan täällä? Joo, ollaan niin kuin tämän vuoden alusta aloitettu yhteistyö veripalvelun kanssa ja tultiin sitten järjestäjäporukalla pistämään verta pankkiin. Minkä takia te lähditte tekemään tätä? No ihan, kyllähän pitää hyvään asiaan lähteä mukaan. Ja sitten on kuulunut kyliltä, että nyt alkaa vampirismi nostamaan päätä Pohjois-Karjalassa. Ihan senkin takia, että menee hyötykäyttöön vereet.
Vampirismi, siis vampyyrit. Joo, siis tällaista on kuullut, mutta ei tietenkään mitään varmaa tietoa. Tuolla Rääkkylän suunnalla on ollut jotain puremistapauksia. Eli tämä on ikään kuin varotoimenpiteenä, niin kuin tämä tämmöinen, että verta parempaan tarkoitukseen, no näinkö? Joo, monta kärpästä yhdellä iskulla. Kerro Mikko, mikä sun tehtäväsi on Cinemarissa? Mä ehkä käyttäisin itse sellaista termiä kuin kätyri. Se on hyvä sana kuvaamaan sitä, että mitä mä teen. Mä oon siis Pohjois-Karjalan alueellisella elokuvayhdistyksellä päivätöissä, ja sit kun yhdistys on tuolla niin kuin Cinemairin taustavoimana, niin mä teen kaikkea sellaista kätyröintiä, mitä tuo herra Cinemairi Arkko ei itse ehdi tekemään. Millaisia tehtäviä sun toimenkuvaasi kuuluu? No, mulla nyt on ollut esimerkiksi tätä sponsoreiden hankintaa, yleisesti asioiden sopimista ja juoksevia asioita, tietysti siis tällaista yleistä yön pimeydessä pahuutta vastaan taistelemista, mitä meidän organisaation kuuluu. Minkä takia lähditte mukaan Cinemare-yhteistyöhön? No, Cinemare-yhteistyö kautta on tosi hyvä väylä saada meidän viestiä eteenpäin. Me tarvitaan verta kipeämmin kuin vampyyrit ja me tarvitaan uusia verenluovuttajia. Tämä yhteistyö ei millään tavalla, niin asiat ei sulle toisiaan pois, vaan tukee toisiaan. Mehän kilpaillaan niin kuin ihmisten vapaa-ajasta molemmat. Ja kyllä me voidaan kannustaa, että käykää katsoa hyviä leffoja, mutta tulkaa luovuttaa vertakin. Te olette tehneet ilmeisesti myös niin kuin laajemmin tällaista vastaavanlaista yhteistyötä niin kuin erilaisten tahojen kanssa. No on, toki meillä on hyvin erilaisia yhteistyökumppaneita, mutta niin kuin tämmöisiä vastaavia tapahtumia, niin ollaan Dracula-aiheen piirissä ennenkin oltu esillä, että Lappeenrannan teatterissa oli 2005 Dracula-yhteistyö ja Jyväskylän kaupunginteatterissa Veriveljet näytelmän yhteydessä ja samoin tanssiteatteri Kramppi, jossa oli Dracula-esitys myös, niin tämä soveltuu oikein hyvin. Minkälaisia terveisiä haluatte lähettää vampyyreille Pohjois-Karjalan alueella? No, vampyyrit pysyköön nyt sitten pois meidän verenluovuttien kimpusta, että tota niin, muuten oikein hyvää syksyä. Ja tällaista tällä kertaa Veripalvelussa. Nyt vielä takaisin tuohon Cinemaren ohjelmaan. Jarkko, siis tohtori Kalikarin kabinetti on siellä sen vetonaula, mutta miten sitten muu ilta on rakentunut? Mitä siellä on tarjolla? No, siellä on muitakin klassikoita, että italialaisen kauhun klassikko Black Sabbath, josta eräs bändikin otti nimensä. Ja sitten on samainen Black Sabbath? Samainen. Aha, okay. Se voisi olla vieläkin Earth, jos tätä elokuvaa ei olisi. Just. Mikä menetys maailmalle. Joo, mutta sitten on uutuus, japanilaisia. Japanista tulee nykyään aika himmeä tavaraa, niin siinä on sitten elokuva Alien vs. Ninja. Nimi kertoo varmaan aika paljon. Sitten on toinenkin VS-teeman elokuva, nimittäin Vampire Girl vs. Frankenstein Girl. Kannattaa varmaan katsoa molemmat, jos haluaa pysyvän mielenhäiriön. Mistä te löydätte nämä elokuvat? Siis, eihän, siis kuten sanoit, että nämä on tämmöistä alakulttuuria, kulttikamaa, niin mistä sä pääset käsiksi näihin elokuviin? No, ne aika pitkälti valitaan niin kuin Night Visions -festarin ohjelmistosta, että heillä on kuitenkin tosiaan ne resurssit ja varaa tuoda maahan näitä elokuvia, niin he sitten hoitaa meille semmoisen sivudiilin siinä. Ja joskus jotain, harvemmin jotain elokuvia sitten ollaan hommattu itsekin, mutta lähinnä sieltä kautta sitten. Millaisia tavoitteita näillä teidän tapahtumilla sitten yleisesti ottaen on? Että onko tämä semmoinen tapahtuma, mikä tuo yhteen tämmöisten kulttielokuvien harrastajat, vai onko tässä sitten semmoista, että viedään vähän valtavirtaan päin kulttielokuvaa? En oikeastaan usko, että sitä hirveästi viedään valtavirtaan. Tämä on vähän sellainen niin kuin mainstream underground-tapahtuma, että tänne tulee oikeastaan ne ihmiset, jotka vähän enemmän harrastaa kauhuelokuvaa ja muuta. Ja se on tosi hyvä se yhteisöllisyyden tunne, mikä siellä salissa on, kun on samanhenkistä porukkaa kasautunut vähillä unilla sinne aamuyöstä. Niin se on ihan erilainen tunnelma kuin yleensä vaikka leffanäytöksessä. Minkälainen se, niin puhutaan tästä tunnelmasta hieman, että minkälainen se meininki tosiaan on? Siinä katsotaan koko ilta elokuvia, tai anteeksi, koko yö elokuvia, niin et puhuit yhteisöllisyydestä, niin millaisilla fiiliksillä väki on siellä sisällä, no, saleissa? Tosi hyvillä fiiliksillä, että ne elokuvat ei voi pahasti oikeastaan mennä metsään, että siellä on hyviä elokuvia ja huonoja, mutta hyviä elokuvia, että se on sitten monen tahaton koomisuus ja muu, niin se toimii todella hyvin tuollaisessa yötapahtumassa, että ihmiset alkaa olla jo väsyneitä muutenkin, että naurattaa mikä tahansa, niin se on ihan kuin
pystyisi melkein veitsellä kyllä leikkaamasta fiilistä. Justiinsa. No minkälainen fiilis siinä sitten aamulla on yleensä? Onko mitään jatkoja tai muuta vastaavaa luvassa Cinemaresta? Tarkoitan siis silloin aamuisin. Joo, ei kyllä. Ainakaan itse olen jaksanut. Että ihan kotiin on tullut lähettyä siitä, mutta on meillä niin aikaisempina vuosina ollut sitten lauantaina jotain klubia tai muuta, mutta nyt ei ole tänään vuonna sitten. Alright. Millaisia tulevaisuuden näkymiä teillä on? Että haluatko pitää Cinemareen samankokoisena kuin se on vai olisiko mahdollisesti kasvun paikkaa? Joo, no meillähän on nyt parina vuotena ollut Tapiossa myös keväällä näytöksiä, että ensi keväänä on niin koko yön setti kanssa Tapiossa. Night Visions on kanssa 2 kertaa vuodessa, niin on sitten huhtikuussa toinen tapahtuma, että siihen suuntaan, mutta ei niin kuin varsinaisesti ole tarkoitus laajentaa tätä syksyn tapahtumaa, että se kuitenkin vaatii sen yön, että 2 yötä on jo liikaa ja silleen, että vähän voi elokuvien määrää toki kasvattaa, mutta periaatteessa ei niin kuin mitään isompia laajennuksia ole tiedossa. Eli siis siellä on näin niin kuin lyhyesti sanottuna, siellä on kauhua, sitten puhuit tahattomasta kauhusta, tai tahattomasta komediasta, ja avaatko vähän tätä termiä, tai siis sillain niin kuin? Joo, tai siis lähinnä etenkin vanhemmissa elokuvissa, niin vaikka ne olisi vakavalla naamalla tehty, niin niistä varsinkin nykykatsoja löytää sitten vähän sellaista kalkkunameininkiä, että se on ainakin itselle yksi tärkeimmistä jutuista tämmöisissä yötapahtumissa, että on sellaista niin kuin tahattomalle komiikalle naureskelua. Sulla puhutaan vielä vähän lopuksi vähän siitä, että miten sä hurahdit kauhuelokuviin ja tämmöisiin kulttileffoihin. Kerro meille vähän siitä. No se oli joskus niin kuin teini-ikäisenä, kun Suomessa oli tämä törkeä ja epäonnistunut sensuurilaki, että kaikki videolle tulevat elokuvat niin kuin leikattiin, jos ne haluttiin alempaa ikärajaa ja K-18 ikärajaa ei ollut silloin. Sitten oli tietysti näitä, että kaveriin isoveljelle on nauhoitettuna joku elokuva, jota ei uskalla katsoa 10 minuuttia pitempään. Ja sitten tämmöisiä filmejä tuli nauhoiteltua. Ja tämä on ihan todella yleinen tarina Suomessa, että se sensuurilaki synnytti tosi vahvan tämmöisen vastareaktion. Voisi sanoa oikeastaan tämmöisen marginaalielokuvakulttuuri. No niistä ensimmäisistä nauhoituksista sulla on vähän kehittynyt tämä sun elokuvakokoelma. Sulla on hyllyllinen pääasiassa VHS-elokuvaa. Minkä takia VHS? Niin DVD ja Blu-ray aikana? No DVD ja Blu-ray on silleen hengettömiä, että VHS on kuitenkin todella hienot kannet ja Suomen tapauksessa varsinkin niin ne takakansitekstit on joskus ihan käsittämättömiä, että joku kannen tekijä on keksinyt elokuvan juonen itse ja pistänyt sen siihen ja allekirjoitukseksi KT-kannen tekijä tai jotain tämmöistä. Ihan sellaisessa niin kuin nostalgia hengessä, että kuinka suuri, onko tämä kokoelma, mikä sulla on, niin onko tämä vertansa vailla, voiko näin sanoa? Että onko tällaisia vastaavia kokoelmia hirveästi Suomessa? Kyllä niitä on. Että lähinnä Etelä-Suomeen tietysti keskittynyt tämmöinen niin kuin videokereilu ja muuta, mutta kyllä Joensuustakin yksi häiskä löytyy, jolla on niin kuin tuhansia kasetteja. Että se on vertansa vailla oleva kokoelma. Okei. Okay. Hyvänä kakkosena Joensuussa sitten sulla. No joo. No. Voi olla. Tai sitten joku ei ilmoittele itsestään. Aivan. No, sulla on vaikuttava kokoelma tosiaan, mutta osaatko nimetä yhtä elokuvaa, mikä olisi ylitse muiden? Ihan yleisesti ottaen. Mikä on sun lempielokuvasi? No, lempielokuva on Polanskin 9. portti. Tai oikeastaan, no lempielokuvia on noin 5, se vaihtelee, mutta 9. portti nyt on lähinnä kauhua, niin se tulee mainittua, jos joku kysyy. Minkä takia 9. portti? No, se on yksinkertaisesti loistava, maaginen elokuva, täysin aliarvostettu. En nyt rupea siitä höyräämään sen enempää muuta. Ohjelma on ihan loppua kaikkiin. Ei. Vielä otetaan vielä lopuksi, eli Cinemare-tapahtuma 12. päivä marraskuuta perjantaina tuolla Tapiossa. Kerro vähän vielä loppuspeksit, mitä siellä kannattaa odottaa ja minkä takia sinne kannattaa tulla. Hienoja elokuvia kansi odottaa. Ja avoimin mieli paikalle ja vähän ehkä kofeiniasi alkuiltaan. Sillä se menee.